He rakentavat hyvinvointia joka päivä. He uudistavat ja kehittävät tulevaisuuden palveluja. He ovat monessa mukana. Tiedämme heistä vähän. On aika tutustua arjen innovaattoreihin. Palveluun liittyvä unelma voisi olla semmoinen senioripuuhamaa. Unelmani on se, että jokaisella suomalaisella lapsella on hyvä varhaiskasvatus. Tärkein unelma on yhteistyö ja asiakkaan arvon aito kasvattaminen. 5 vuoden päästä paremmin on se, että taloudellinen tilanne on jo helpottunut ja kaikki tämmöiset projektit ja hankkeet, jotka on hyviä, niin ne on jäänyt elämään. 5 vuoden päästä suomalaiset lapset saavat varhaiskasvatuksesta enemmän kasvulle ja kehitykselleen kuin nyt. Paremmin on varmaan itseohjautuvuuden lisääntyminen työntekijöille. Sitä on nyt jo näkyvissä. Jää havaitsematta monta kertaa se, että kun ihminen on tämmöisessä yhdistyksessä tai kerhossa, niin hän voimaantuu siinä niin kuin ryhmässä. Silloin kun sä voit jakaa sitä omaa osaamista niin kuin muiden hyväksi, niin se on se voimavara. Toivon, että joka ikinen ihminen niin saisi tuntea itsensä tarpeelliseksi, tulisi kuulluksi. Mä yritän kuunnella. Mun tehtävä on löytää ne keinot, millä se ihminen sitten tuo ne omat rohkeutensa sieltä esille. Oma mun mielestä hyvä asia, minkä mä olen kehittänyt, niin on varmaan se pajatoiminta. Eli sillä mä oon saanut niin nämä miehet ryhmäytymään ja tuottamaan sitten sitä semmoista miesten toimintaa. Ne miehet voimaantu siitä itse ja rupesivat kehittelemään ja toivat omia työvälineitä sinne ja koneita ja lopulta niin ottivat vastuun siitä itse siitä toiminnasta, pyörittävät sitä ja se on vaan kehittynyt ja porukka on kasvanut ja se pitää yllä montaa muuta asiaa. No, huomiota varmasti vaatii tässä kehitystyössä se, että mitä hyötyjä lapselle on tästä varhaiskasvatuspalvelusta. Lähitulevaisuudessa hyvin nopeasti se tilanne, että 20% meidän perheistä on monikulttuurisia. Me ollaan aika hyvin jo onnistuttu tässä suomen kielen opetuksessa. Tulevaisuuden haaste, mikä meidän pitää ratkaista, on se, että miten me saadaan kantaväestön ja maahanmuuttajaperheiden käsityksiä kasvatuksesta, nivottua näitä yhteen. Mutta tämä kysymys on ihmisten välinen, joka on ratkaistava tulevaisuudessa. Mä olen onnistunut tekemään tätä innovaatiotoimintaa sillä tavalla, että olen antanut vapaat kädet työntekijöille ja johdolle kehittää näitä palveluja. Esimerkiksi kerhotoimintaa on nyt kehitetty yhdessä asiakkaiden kanssa ja saatu paremmin tämä palvelu istumaan lapsiperheiden tarpeisiin. Haastavinta on se, että saada kaikki työntekijät uskomaan siihen, että innovaatiotoiminta ei ole rakettitiedettä. Se suurin muutos, mikä tulee palveluun ja tukipalveluihin, on tämä, että pystytäänkö alueella laajemmin käyttämään keskitettyjä tukipalveluita. HUSissahan ydintehtävänä on potilaiden erikoissairaanhoito, ja siitä on erotettu sitten tämä mun johtama yksikkö, eli tekstin käsittely, sitä kutsutaan tukifunktioksi, eli se on erillään siellä potilaan hoidosta. Digitalisointi on mahdollistanut sen, että meidän ei tarvitse enää kirjoittaa lääkärien tekemiä saneluja siellä sairaalassa, vaan me voimme olla keskitetyissä monitoimitiloissa, niin kuin esimerkiksi oma yksikkö. Niin sanotaan, että tässä tekstinkäsittelyyksikössä niin on ollut sellaisia isoja asioita kuin esimerkiksi etätyö ja suoritepalkkion käyttöönotto. Mä katson, että ne on sellaisia isoja saavutuksia, mitkä vaatinut paljon työtä ja paljon erilaisten ihmisten kanssa innovoivaa asennetta, ottaa uusia malleja, joita ei ole ehkä ollut ympäristössä tarjolla, vaan on jouduttu keksimään ja ne on pitkiä prosesseja, ne on vienyt paljon aikaa, mutta saavutukset on alkanut näkyä ja se on aika hienoa nähdä, että miten ne on konkretisoinut käytäntöä. No, innovointihankkeesta on oppinut sen, että mä oon oikeasti hyvä ja mä voin nähdä niin kuin mun omaa työtäni eri lailla, kun sitä on pilkottu siinä hankkeessa. Ja sitten se, että kuinka tärkeää on se esimiehen tuki. Innovointihankkeissa mä olen oppinut sen, että jos haluaa johtaja edistää innovaatiotoimintaa, niin on syytä kääntää katse pallon käyttäjiin, työntekijöihin, käydä heidän kanssaan keskusteluja siitä, että millä tavalla palveluja pitäisi kehittää.
Mun mielestä se on se maaperä, josta innovaatiotoiminta versoaa. Pitää antaa tämän innovaatiotoiminnan niin kuin synnyttämiseksi niin mahdollisuus myös kokeilla ja mahdollisuus erehtyä. Ja tämä on tavattoman tärkeää, että olen oppinut tämän, että sitä viestiä työntekijät kaipaa. Ehkä innovointihankkeen sellainen suurin, nyt kun siitä on jo jonkin aikaa, että kun työntekijöitä otetaan mukaan, heille annetaan mahdollisuus kehittää asioita, heitä kuunnellaan, annetaan työvälineitä, kehitystä tapahtuu. Siellä on uskomaton potentiaali, kun ollaan kiinnostuneita heidän työstä. Et enemmän tässä on ehkä ollut aikaisemmin ongelma se, että johto ei kykene kuuntelemaan sitä työntekijöiden ääntä, vaan kehitetään liian ylätasolla. Ja se oli ehkä suurin oppi minulle. Erityisesti ikäihmisille haluan lähettää terveisiä, eli olkaa rohkeita ja lähtekää ja osallistukaa. Te pystytte. Haluaisin lähettää terveiset kaikille työntekijöille ja johtajille, jotka toimii julkisella sektorilla. Innovaatiotoiminta on meille mahdollisuus ja se kannattaa käyttää hyväksi. Ole rohkea, usko itseesi ja kenelle, niin kyllä mä haluan johtajille sanoa, että tehkää itsenne tarpeettomaksi ja uskokaa työntekijöihin.